rakennuksen pohjapiirustukset omiksi tiedostoikseen. Meillä on silloin tällöin aina sellainen tilanne, että meille toimitetaan rakennuksen pohjapiirustukset niin, että ne on yhdessä tiedostossa kaikki. Tällä videolla mä näytän, miten jaetaan ne kerroskohtaisiin tiedostoihin. Mallina mä käytän tällaisesta tiedostopolusta löytyvää piirustusta, eli jos Catmatic löytyy koneelta, niin tuosta polusta löytyy. Ihan aluksi kannattaa tehdä nyt tätä projektia varten projektikansio, ja mä oon tehnyt nyt tämmöisen malliprojektikansion 2024 sahkosuunnitelma, eli ei jäätä ja öötä siinä nimessä. Ja tänne kannattaa tehdä nyt, kun kerran pohjapiirustuksista on kyse, niin ARC-kansio, eli tuosta vaan New Folder tai uusi kansio, ja tämän nimeksi sitten ARC, ja avataan vielä se ARC-kansio siihen. Nyt meillä on tiedostopolku sitten valmiina, mihin me lähdetään sitten tekemään niitä kerroskohtaisia piirustuksia. Tämän voi avata esimerkiksi sillä tavalla, että raahaa sen tästä tuohon Catmatic-kuvakkeen päälle. Toki vaihtoehtona on myös tuplaklikata sitä siitä tai avata ohjelma ja sieltä avata se. Eli aika montakin vaihtoehtoa on ja se saadaan auki. Ja tässä nähdäänkin tosiaan tämä tilanne, että meillä on siellä julkisivut ja leikkaukset ja 3D-asemapiirustus ja pohjat ja kaikki samassa. Eli aika paljon kaikkea. Lähdetään katsoa tarkemmin näitä kerroksia sitten tästä. No se kysyy, tämän nyt avaa ekan kerran, mikä kuvan tyyppi on, ja tämähän ei ole nyt mikään näistä sähköpiirustuksista, niin valitaan tähän kuvan tyypiksi muu, eli OK. Ja otetaan ensimmäisenä käsittelyyn sitten tämä pohjapiirustus tästä näin. Ennen kuin me lähdetään tästä kopioimaan mitään, niin tehdään meille valmiiksi se tiedosto, mihin me kopioidaan tämä. Eli valitaan täältä vasemmasta ylänurkasta luo uusi kuva. Ja tässä kysytään sitten sitä tiedostopolkua, niin se me voidaan käydä kopioimassa tuolta ihan painamalla tässä hiiren vasenta. Sitten kun tämä on sinisenä, niin hiiren oikeeta ja kopioidaan. Toinen vaihtoehto on tuossa kahlattu se tuosta läpi. Liitetään se tämän tilalle tähän näin. Kuvan nimeksi tulee pohjapiirustus. Ja tämä on 1KRS. Ja piste DVG. Käytetään DVG-muotoa pohjissa, niin niitä pystytään myöhemmin sitten värittämään harmaaksi, niin korostamaan sähköasennuksia. Tätä ei tarvi lisätä tietokantaan. Painetaan tästä OK, kuvan tyyppi muu. Eli nyt tämä on auki, niin tämä on valmis siihen, että me voidaan liittää tänne se pohja. Ja mennään takaisin tänne tiedostoon, tämän violetin neliön sisäpuolelta. Valitaan kaikki painamalla ensin vasenta tuolla ylhäällä ja sitten täällä oikealla alhaalla. Nyt kun se on kaikki valittuna, niin riippuen vähän rakennuksen seinätyypistä, että mistä me otetaan kohdistuspiste, mutta nyt tässä kun ulkoseinät on samaa materiaalia ylhäällä ja alhaalla, niin me voidaan tehdä se, että on tuo vasen alanurkka. Sitten kun nämä kaikki on valittuna, valitaan Ctrl-C näppäinyhdistelmä, se kysyy täällä kohdistuspistettä. Niin painetaan shiftia ja hiiren oikeeta, niin pystytään valitsemaan päätepiste snap. Ja tässä tapauksessa toi vasen alanurkka, niin painetaan siinä vasenta. Nyt se on leikepöydällä, voidaan mennä tänne pohjapiirustus ykköskerrokseen, Ctrl V. Ja kysyy tuolla sijoituspistettä, niin valitaan sinne 0,0 ja enteriä, enteriä. Ja sitten voidaan täältä zoomata sitten kaikki näkymiin, eli täältä ylhäältä valitaan zoomaa kaikki. Siinä olisi tämä eka kerros ja sitten voidaan valita täältä vielä, että tallenna. No toi toinen tehdään ihan samalla tavalla, eli tästä tiedosto uusi. Voidaan valita täältäkin. Ja siellä onkin projektikansio jo valmiina. Tässä voi painaa vaikka End-nappulaa, niin näkee, että siellä on oikea polku. Eli pohja, piirustus, 2KRS.dvg ja kuvan tyyppi muu ja sitten vaan OK. Mennään takaisin tänne alkuperäiseen tiedostoon. Valitaan täältä violetialueen sisältä tämä kakkoskerros.
Ctrl-C. Kysyy kohdistuspistettä, shiftiä ja hiiren oikeaa, otetaan tästä päätepisteestä päälle. Ja tuolla vasenta. Nyt se on leikepöydällä. Mennään tänne tiedostoon kakkoskerros. Laitetaan Ctrl-V, niin se kysyy sijoituspistettä. 0,0, Enter ja Enter. Ja sitten valitaan täältä taas zoomaa kaikki ja tallenna. Nyt meillä on molemmat kerrokset omina tiedostoinaan ja kohdistuspiste on toi. Eli jos lähdetään johdottamaan sit myöhemmin kerrosten välillä, niin se toimii hienosti.